Tervetuloa sulle mun uuden YouTube-videon pariin, ja tässä videossa me käydään läpi, että miltä mun oma Pokemon-tiimi näyttäisi. Tää on myös saman aikaan vähän tällainen pieni Get to Know Me-video, joten ota vaan hyvä asento siellä, missä sä katsot tätä videota tällä hetkellä, ja lähdetään katsomaan, että mitkä mun 6 Pokemonia olis. Sääntönä tässä on, että ei saa olla legendaarisia Pokemoneita, eikä myöskään myyttisiä. Mulle itselleni tää on aika helppoa, koska ainoat legendaariset Pokemonit, mitkä mä voisin ikinä ottaa, on Shiny, Rayquaza ja sitten Solgaleo, mutta nekään ei ole niin lemppareita, että todennäköisesti en niitä niinkö ottais. Ensimmäinen, kuka mun tiimissä olis Lucario. Ihan normivärissä, mutta se pystyisi mega kehittymään. Tää on todella helppo, koska Lucario on mun lempi Pokemon, ollut jo tosi pitkää. Tää todennäköisesti olisi mun ihan ensimmäinen Pokemon, joka mä olisin saanut jo ihan lapsena. Vähän samaan tapaan, mitä Korrina ja sen Lucario. Niin mä haluaisin, että jos me oltais Pokemon-maailmassa, että mulla ja mun Lucariolla olisi suurin piirtein samanlainen taustatarina. Lucario-kouluttajana mä olisin ehdottomasti sellainen, joka hyödyntää sen auraa. Lucario on mun tiimin S-Pokemon. Ja jos mun pitäisi tehdä yhden tyypin ympärille koko mun tiimi, niin todennäköisesti se olisi taistelutyyppi. Seuraavaksi mun tiimistä löytyisi Gengar. Gengar on Lucarion jälkeen ehdottomasti mun lempi Pokemon, ja mä en voinut oikeasti olla tyytyväisempi siihen, että Ashin vikalla kaudella Ashilla oli molemmat Lucario ja Gengar, ja kans Alola-alueella oli tää yksi kouluttaja, kuka sitten nappasi sen yhden Gengarin sieltä joltain saarelta, mä en nyt oikeastaan yhtään muista. Niin mun mielestä nekin matchasi tosi hyvin yhteen. Mä tykkään tosi paljon Gengarin väristä. Gengar on tietysti tosi siisti ja monet ihmiset siitä tykkää. Ja siinä on jotain haisulimaista, ja haisuli on kans yksi mun lempihahmo sitten taas muumeista, niin se voi olla, että sitten tässä on tällainen yhteys. Kans koska tässä kohtaa mä voin spoilata, että mulla ei ole yhtään tulityyppi Pokemoneita mun tiimissä, niin todennäköisesti mä opettaisin Gengarille sitten Will-O-Wispin, mikä on sitten taas hyvä haamu- ja tulityypin liike, koska vaikka mä mietin mun tiimiä sen perusteella, että mahdollisimman paljon tyyppihyötyjä, siitä huolimatta niin toi oli sellainen, että todennäköisesti on ihan kätevä. Mä oon tosiaan 20-vuotias, asun tässä Keski-Suomen alueella. Yleensä mua kutsutaan aina Alluks, koska se on ollut mukana siitä lähtien oikeastaan, kun mä sain mun oikean nimen. Seuraavaksi meillä on sitten Luxray. Yhden sähkötyypin mä haluan todellakin, ja mun yhdellä lempikouluttajalla Clementillä on Luxray, ja se sai todella paljon tykkäämään tästä Pokemonista. Myös 2017 tulleessa Pokemon-elokuvassa I Choose You oli Luxray. Tässä elokuvassa tosi hyvin näytettiin se, että miten lojaaleja ne on, ja ylipäätänsä Luxray on todella ihana. Se on todella söpö. Mä en malttaisi odottaa, että mä pääsen esimerkiksi ratsastamaan sillä paikkoihin, koska se on myös todella iso tällainen kissa-Pokemon. Toki koska mun toinen kissa sai myös Shinksin tällaisella filterillä, missä testattiin, että mikä Pokemon se olisi kaikista kissa-Pokemoneista, niin senkin takia Luxray olisi todella mun tiimissä, koska mulla on tässä jo mun oman elämän Shinx. Kissoista tulikin mieleen, että mulla on niitä 2 sisarukset, Nila ja Milo, minun ihanat pienet tyttökissat, ja siis he on ihan minun lapsia. Meillä on kans ruskea labradorinoutoja, kenen kanssa me sitten seikkaillaan tuolla ja tehdään tällaisia retkiä ja kaikkea tällaista peruskoira-arkea. Toki myös ilman poloa mä oon muutenkin hirveän aktiivinen liikkuja, ja sen takia justiinsa esim. Luxray ja Lucario sopis mulle todella hyvin. Mutta eiköhän mennä seuraavaan Pokemoniin, joka on Umbreon. Tietysti koska mäkin tykkään tosi paljon Eevee-evolutioneista, niin munkin tiimissä on oltava yksi Eeveen kehitysmuoto. Tässä kohtaa pienempi Allu olisi ihan että siis ai mitä? Minkä takia mun tiimissä ei ole Sylveonia, vaan Umbreon, koska Sylveon oli todella pitkään mun lempi Pokemon, mutta se ei ole sitä kyllä enää. Mä ottaisin itse Umbreonin vielä Shinynä, koska mun mielestä noi siniset renkaat näyttää todella hyvältä sillä. Jos sais valita useamman kuin 6, niin todennäköisesti mun tiimistä löytyisi vielä Leafeon. Umbreon olisi mulle se Pokemon, joka ei hirveästi ole Pokepallossa, vaan se kävelee tossa mun kanssa, ja kenen kanssa me pitkälti vietetään eniten aikaa. Vähän tällainen maskotti-Pokemon. Samalla tavalla oli Gladyionillakin Umbreon, niin mulla olisi myös aina se siinä mun vierellä. Mun toisiksi viimeinen Pokemon olisi Hisuian Zoroark. Mä oon ite pitkälti kasvanut Black and Whitein
kanssa. Ja siinähän tietysti esiteltiin myös Sorua. Ja siitä hetkestä lähtienkin mä oon ite myös tykännyt Soruasta ihan tosi paljon. Mutta siinä kohtaa vielä, kun mä näin Hisuan Soruan, mä olin aivan myyty. Mun mielestä se on ihan todella söpö ja ihana. Mä tykkään ihan tosi paljon Soruan kyvystä muuttaa sen muotoa. Ja todennäköisesti tää olisi se Pokemon, mikä mulla aika lailla ehkä viimeisenä kehittyisi. Koska mua ei niinku yhtään haittaisi, että mulla olisi todella pitkään Sorua. Mutta mun mielestä toi Soruark on siis aivan mahtava myöskin. Lisätietoa musta. Mä oon kihloissa ja mun kihlattu ostikin mulle joululahjaksi siis tällaisen ihanan pehmeän Hisuan Sorua-pehmon. Ja tää tietysti on saanut vielä enemmän tykkäämään tästä Pokemonista. Ja siis mä tykkään tosi paljon siitä, että miten nämä värit menee. Koska jos katsoo näitä mun muita Pokemoneita, niin onhan ne enempi tälleen niinkö tummanvärisiä. Niin mä tykkään, että sitten mulla olisi edes yksi tällainen niinkö vaalea söpö Pokemon. Me siis juotiin jossain kohtaa ihan tosi paljon Pepsiä. Tai siis Pepsi Maxia. Tääkin on muuten Max. Mutta nyt me ollaan päästy siitä vähän eroon, koska me yritetään tehdä tällaista niinkö elämäntapamuutosta. Ja koska se oli oikeasti aika paljon esim. Rahaa, mitä meillä meni niinkö pelkästään limsaan. Niin se on tosi hyvä, että me ollaan päästy siitä niinkö pois. Koska eihän toki tollaiset juomat ole hyväksi hampaille, mutta ei myöskään lompakolle. Joten me ollaan kyllä oikeasti aika tyytyväisiä siitä, että niinkö me ollaan päästy siitä niin hyvin eroon. Sitten on meidän viimeisen Pokemonin vuoro, joka on Noivern. Pienenä esimerkiksi pitkään mun yksi lempi tällainen pehmolelu oli tällainen pieni lepakkopehmo. Ja siis mä tykkään tosi paljon Noibatista, mutta myös todella paljon Noivernista. Ja mä otan tän mun tiimiin sen takia, että mä voin sitten niinkö ratsastaa ja lentää sillä eri paikkoihin. Tää oli kans yksi niistä Kalos-Pokemoneista, joka julkaistiin tai esiteltiin jo Unova-alueella. Eli Pokemon Company tosi paljon kyllä halusi antaa tälle Pokemonille niinkö huomiota. Ja mun mielestä tää on tosi hyvä, koska Noivern on ihan todella mahtava. Ja onpahan sitten kans yksi lentotyypin Pokemon, vaikka mä en tosiaan niitä tyyppejä niin paljon mietikään. Muita mahdollisia Pokemoneita, mitä mulla olisi Beaver, koska se on todella hauska Pokemon, se on ihan todella vahva, se olisi varmasti hyvä lisää sellainen voimapesäke oikeasti niinkö kenen tahansa tiimiin. Altaria on kans yksi, minkä mä voisin ottaa, koska mä tykkään tosi paljon siitä, että se on siis niin ihana sellainen pörrönen ja se on kans lohikärmetyyppiä, niin se olisi kyllä kans ihan mukava. Ja Leafeonin mä tuossa aiemmin mainitsinkin, mutta samalla tavalla niin kuin Ashilläkin on tosi paljon Pokemoneita, niin todennäköisesti mullakaan ei olisi pelkästään 6 Pokemonia, vaan enemmän, mutta tää olisi niinkö se mun pää 6 porukka. Alussa mä mainitsin kans Solgaleo ja Rayquaza, niin Altaria, Beaver ja Leafeon menis esim. Niittenkin edelle. Elikkä siis mä todennäköisesti pitäisin aika tälleen normaalina tai mahdollisena mun tiimin. Mun mielestä se on aina vähän hassu, että ihmiset tosi mielellään ottaa legendaarisia tai myyttisiä Pokemoneita niiden tiimiin. Vähän silleen että no... Siis basically onhan se mahdollista napata ne, koska onhan Gollakin esimerkiksi Suicune, mutta mä en ihan hirveän äkkiä sellaista itselleni ottais. Kans jos mulla olisi Beaver, niin se todennäköisesti saattaisi olla Shiny, koska mä tykkään todella paljon siitä keltaisesta okrasta väristä, minkä se saa, vaikka onhan se normivärissäkin ihan todella söpö. Jos pitäisi valita joku starteri tiimiin, niin todennäköisesti se olisi joko Decidueye tai ehkä Blastoise, koska jostain mä tykkään Blastoisesta nyt yhtäkkiä aika paljon, koska se on myös sellainen vahva iso badass Pokemon. Ja kans Hieron Blastoise oli todella siisti. Mä aloin siis tekemään näitä videoita sen takia, koska Suomessa mä en ole ihan hirveästi törmännyt niinku tämän kaltaisiin vaikuttajiin, ketkä tekis Pokemon-aiheisia videoita nimenomaan suomeksi, koska on ollut oikeasti tosi kiva päästä juttelemaan suomalaisten Pokemon-fanejen kanssa. Ja mä ajattelin, että jos ei kukaan muu, niin mä sitten tarjoan alustan tähän aiheeseen. Ja siis on oikeasti ollut tosi hauska huomata, että miten meidän tällainen pieni Pokemon-yhteisö on kasvanut. Ja mun mielestä tää on vaan niin jotenkin ihan hullua ajatella, että miten äkkiä oikeasti niin teitä on tullut tänne. Ja oikeasti on ollut mahtava, että porukka niin löytää ja niin on vielä tykännyt siitä. Koska tosiaan mä haluan luoda tällaista turvallista paikkaa, missä keskustella, jakaa mielipiteitä. Kaikki saa olla omaa mieltä.
todellakaan ei kuulu olla samaa mieltä asioista. Ja sen takia onkin tosi hauska ollut, kun mä oon tehnyt pari tollaista tierlistä videota, että ihmiset on tullut sitten kommentoimaan sinne, että ne olisi tehnyt jonkun asian esim. Ihan toisella tavalla. Aina on mahtava lukea niinku erilaisia perusteluita puolesta vastaan. Ja mä en malta odottaa, että mihin asti me päästään tämän meidän yhteisön kanssa. Mutta kiitos tosi paljon sulle, kun jaksoit katsoa tämän videon tänne asti. Kommentoi esimerkiksi, että miltä sun oma tiimi näyttäisi. Kerro, mitä mieltä sä olit mun tiimistä. Ja jatketaan ehdottomasti keskustelua tuolla kommenttien puolella. Arvostaisin tosi paljon, jos sä tilaisit mun kanavan. Ja mut löytää kans Instagramissa ja TikTokissa Alisa.Heiskanen nimellä. Mutta eiköhän me sitten palata seuraavien videoiden merkeissä. Kiitos!